tämmöisenä aamuna Nuorgamissa onkin sitten melkeinpä aurinkoista. Ja mennä tuossa käymään tämän matkaparkin huoltorakennuksen vessassa. Täällä oli ihan siistit vessat ja täällä on niinku ihan siisti suihku ja ihan ok vessa. Ihan ok matkaparkki, ei tässä mitään, että tää maksoi 30, eli onhan siinä pieni lapin lisä, mutta ei nyt voi valittaa, koska maisemat on kuitenkin aika viimeisen päälle. Sinnehän jopa Norjaan paistaa tällä hetkellä aurinko. Nyt me ollaan ajelemassa Pulmankijärven tietä täällä Utsjoen kunnassa pikkusen Nuorgamista etelän suuntaan. Ja tää on näitä harvoja paikkoja Suomessa, missä on niinku oikeesti ihan tundraa tämä luonto. Nyt saatiin vähän aurinkoakin jo kaveriksi, niin on mukavempi täällä maisemia katsella. Sitä mä ihmettelin, että mikä on tappanut nämä tunturikoivut tässä. Kun tässä on todella paljon kuolleita tunturikoivuja. Ryhmä korporaaleita kertomassa, että pitäisi kääntyä tänne eikä saa ajaa tosta suoraan. Täällä on jonkun koti. Niin. Jossain tässä voisi kääntyä sitten. Maisemathan täällä on aivan uskomattomat ja tämä on todellakin niitä harvoja paikkoja, mitkä on Suomessa ihan tundraa ja sinne pääsee autolla. Ylängöllä oli myös tämmönen poltettu huoltoasema, joka on Jalmari Helanderin Sisu-elokuvan lavaste, jota ei ollut vielä siivottu pois. Ja nyt mä oon tässä EUn pohjoisimmalla pisteellä, vaikka oikeasti tää ei ole EUn pohjoisin piste, vaan se on tuossa keskellä jokea pari 100 metriä pohjoisempana. Ja itse asiassa myöskin pohjoisin piste, joka on maata, niin on tuossa jonkun yksityisellä pihalla, niin sen takia tää pysti on laitettu tähän, missä on toi rajaviiva. Tuossahan näkyy tien toisella puolella tuo keltainen rajamerkki, missä on Suomen ja Norjan raja. Ja nyt me ollaan Norjassa. Muutama kilometri rajan takana oli sitten pysäytys, missä tarkistettiin EUn koronatodistus ja katsottiin, että ajokortissa on sama nimi. Passivapaushan on ollut voimassa vuodesta 1952 ja koronakaan ei ole sitä vielä muuttanut. Ja tuohon hiekkatielle niin ajetaan ympäri siitä. Kato, täällä on ihan kota tommoset. Jalkaudummeko me tässä? Ehkä me jalkaudumme. Täällä on katon nuo vessat ja... No niin, tässä on Tanabru silta ja jonkunnäköinen matkaparkki löytyy pikku kotineen.
Kuinka tässä sattukaan? Me ollaan taas Norjassa. Ylläri pylläri, joten joku kumma on niinku tässä maassa, että tänne on niin kova hinku tulla aina uudestaan. Ja varsinkin katsoo tämmöisiä uusia paikkoja. Täällähän me ei ole koskaan käyty. Käydään katsomassa, onko Varangin saamelaismuseo auki. Tää on kuulemma näkemisen arvoinen paikka, että jos se on auki, niin me sitten kävästään tuolla. Ja nyt me ollaan Varangin saamelaismuseossa. Tää on ihan kattomisen arvoinen paikka. Pääsylippu oli 100 Norjan kruunua, eli mitähän se olisi 12 € tai jotakin. Ihan normaali museon maksu. Se pueres hepusines voja sheduines virranyonen kolololo. Se lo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 l
Käsityönäyttely. Tässä olisi vielä tämmöinen pieni ulkoalue, missä on tommosia kalankuljetustelineitä ja muita ja jotain kammeja ja muita, mutta emme nyt jakseta tuo ulkoaluetta sen tarkemmin kiertää. Ja tossa näkyy taustalla sitten Jäämeri. Ja sitten jatkettiin matkaa kaunista Vuonnonrantaa pitkin. Vaikka taivas olikin vähän pilvessä, niin kyllähän nämä maisemat silti on ihan makeita. Me oli aikaisemmin vähän kyselty sosiaalisessa mediassa sekä katseltu Googlesta, että mitä näkemistä täällä olisi, ja seuraavana vuorossa oli tämä kirkko. Nyt me ollaan Nessebyyssä. Nessebyn kirkko on tuossa takana ja Jäämeri, Varanginvuona. Täällä ei loppujen lopuksi ole kovinkaan kylmä, olisiko joku 7 astetta lämmintä, mutta viima on jonkunlainen. Kirkkoon ei valitettavasti päässyt sisälle, mutta olihan tuo ulkokin katsottuna ihan mukavan näköinen. Täälläkin tuli katseltua sitä, että tällä Norjassa jostain syystä syrjäiset pikkukylätkin on jotenkin tosi elävän näköisiä verrattuna Suomeen. Tuolla kaukana näkyy se Nessebyn kirkko, missä ihan äsken käytiin pihalla pyörimässä. Mortensnäsin kulttuurihistoriallinen paikka, mutta tää on kiinni tällä hetkellä.
toi museo tai mikä kahvila rakennus sitten onkin, niin tuossa on hieman samanlaista rakennustyyliä kuin esimerkiksi Trollstigenin ravintolassa. Olisiko saman arkkitehdin tekeille? Siinä on hankalia jiirejä timpurille leikattavaksi. Tosin tuo taitaa olla metallirunkonen, mutta on siinä jotain puuosiakin. Tää on Mortensnesin muinaismuistopaikka ja ensimmäiset asutuksen merkit on löytynyt täältä seudulta jo 10 000 vuoden takaa ja on niinku kivikautta eletty se 5000 vuotta. Tässä on nähtävissä tämmönen kivikautinen teltan pohja. Sieltä oli löytynyt jotain välineitäkin. Ne on tietysti kerätty parempaan talteen semmoset, mutta teltan pohja näkyy edelleen tuhansien vuosien jälkeen. Tämä paikka on Väster Jakobselv Camping ja me jätin nyt tähän eikä viititty ajaa tänään sen pidemmälle, että tää on ihan ok. Tuohon tuli pari suomalaisseuruetta samaan aikaan ja korttipäätteen kanssa oli jotain user erroria, oli vissiin ensimmäistä päivää töissä se kaveri ja se lupasi tulla rahastaa myöhemmin tänne, kunhan soittaa ensin pomolle apuja sen laitteen kanssa. Niin, täällä ruvettiin tekemään burgereita nyt samalla, kun katsotaan tuosta läppäristä Sanna ja Rallu live. Ja me ollaan tosiaan täällä Väster Jakobselvissä, Pohjois-Norjassa, Varangin vuonon pohjoisrannalla. Ja sieltä pannulla sitten burgeripiihvi paistuu. Ja vieressä vähän sipulirenkaita, niin päästään kohta syömään. Burgerisyönnin jälkeen huomattiin, että taivaallahan on aivan upeat revontulet. Niin hienot, mitä ei ollut koskaan nähty. Videolla niitä ei saatu vangittua, mutta aika paljon napsittiin stillejä.